Taiko- ja koordinaatiohanke järjesti Taito-hankkeelle verkostotapaamisen torstaina 9. päivä maaliskuuta Metropol Hietaniemessä Helsingissä. Aivan hienoissa loistavissa puitteissa. Päivän teemana oli toisiimme tutustuminen ja hankkeiden ikuisuushaaste, viestintä. Paikalla oli 18 henkeä, 2 osallistui etänä ja kaikki 8 hanketta oli edustettuina. Tapaamisessa oli hyvä pöhinä, ilmapiiri. Tuntui, että yhteistä asiaa oli ja paljon. Oli kiva todeta, että hankkeet verkostoituivat keskenään yhteisten teemojen ja kysymysten äärellä koko tapaamisen ajan. Alkuun lämmittelimme. Hankkeet saivat lyhyesti esittää itse itsensä sekä kertoa, mihin oma hanke haluaa vaikuttaa ja millaisen viestinnän avulla sitä tekee. Ja kyllä nykyhanketoimijat ovat aktiivisia, erilaisten viestintäkanavien käyttäjiä. Twitter taisi nousta ykköseksi. Kun hankkeiden kohderyhmänä on maahanmuuttajat ja aikuiset, joilla on puutteita perustaidoissa, viestinnän tulee olla selkeäkielistä. Tosin tämä pätee kyllä kaikkiin ihmisiin. Itse päivän teemaan viestintään meidät johdatti Heidi Korva. Ihan alkuun jokainen joutui miettimään oma hankkeensa hissipuheen, ja tässä ei nyt saanut käyttää mitään hankejargonia. Vaikeaa. Heidin mukaan viestinnän kriittiset pisteet ovat seuraavat. 1. Vastaanottajan huomion saaminen. Minusta Heidin vertaus ei ole enää olemassa 8:30 uutisia, joita kaikki katsovat. Oli oikein loistava esimerkki. Jotta saadaan huomio, niin huumori on hyvä. Huumorin käyttö on sallittua. Joskus voi olla söpö ja kuvat kertovat enemmän kuin 1000 sanaa. Toinen kriittinen piste. Kiinnostuksen herättäminen. Pelkkä toteavan viestinnän aika on ohi. Innostus, vaihtelevuus ja arkea koskeva sisältö kiinnostaa. 3. mieleen jääminen. Mielikuvien maailma. Tunnetta mukaan viestintään, niin jää kyllä paremmin mieleen. Mieleen jäämisessä auttaa, kun sanoo asiat väkevästi, käyttää me-muotoa passiivin sijaan. Intohimokin saa näkyä ja hallintokieli hiiteen. Ja sitten 4. toimimaan saaminen. Se ehkä onnistuu parhaiten tuomalla esiin ihmisiä tarinoineen. Ja tästähän on hyvä muun muassa julkikset ja heidän tarinat. Heidin paketti viestinnästä oli tehokas ja herättävä. Sai tällaisen kuin minäkin vanhan hanketyöntekijän miettimään kohderyhmänsä viestintää ihan uusin ajatuksin. Päivän päätteeksi mietimme yhdessä, miten haluaisimme viestiä taito-ohjelman teemasta aikuisten perustaidot. Heidin mukaan onnistunut viestintä vaatii yhteistyötä ja yhteen hiileen puhaltamista, joten päätimmekin toteuttaa tämän vuoden aikana kampanjaviikon aikuisten perustaitoihin liittyvän. Kampanjaviikon suunnittelutyö jatkuu ja Taiko ja hanke otti tästä tehtävästä kopin. Verkostotapaaminen oli onnistunut, vuorovaikutteinen ja asioita eteenpäin vievä. Hankeviestintä on haastavaa, koska kohderyhmiä, keille haluaa hankkeestaan viestiä, on niin monia. Mutta se täytyy ilokseni todellakin todeta, että me hanketoimijat olemme ottaneet tämän asian vakavasti ja tosiaan käytämme monipuolisesti erilaisia viestintätapoja ja kanavia.